hyvinvointivaltiota Helsingissä luoda. Julkisivuduunarit ne Tallinnasta tuodaan rauha. Ei mistä halvimmalla saadaan, sillä niin me tehdään Helsingistä Shangri-Laa. Hävitetään lepakot ja muutkin parasiitit. Eduskuntatalon eessä roihuu makasiinit, halleluja. Ei huuta nollatoleranssi, juhlivartiointiliikkeet ynnä FPS. Yhteiskunnan yllä liehuu taantumuksen viiri. Turvakameroilla luodaan pelon ilmapiiri, hurra hurra. Ei holhoava esivalta, putkaan tarran liimaajat ja talonvaltaajat. Miksi kaikki tuntee Johanna maataloustukiaisen, niin kuin 3 sepän kodittoman romanialaisen, halleluja. Ei turhuksien rovi olle, se on